Terve, Muun TV:n katsoja. Meillä on tässä nippu erilaisia henkilöitä ja heidän kuviaan. Kävimme siis kysymässä, että miten ihmiset tuntevat näitä entisiä presidenttejä. Esimerkiksi tässä nyt koreilee tämä Mannerheim. Hyvänä kysymyksenä on tietenkin se, että kuinka tärkeää yleistietoa on tietää henkilö kasvojen perusteella. Onko hyvä yleistietoa tietää, että Mannerheim näyttää tällaiselta, vai kenties ehkä myös olla jotain kosketuspintaa siihen, että minkälainen henkilökin kyseessä on. Mutta käydään nyt selvittämässä lähtökohtaisesti sitä, että miten ihmiset tunnistaa näitä henkilöitä. Letse mennään. Näyttää ristorytiltä. Joku poliitikko, en tiedä. En osaa sanoa. Ristoryti. Mikäköhän toi voisi olla? Tiedätkö, Sakke? Ei mitään. Mitään hajuu kyllä nyt. Ei mitään hajuu. Olisiko joku säveltäjä? Mä sanoisin tuota Stolbeck. Näyttää tutulta, mutta en osaa yhtään sanoa. Onks Lauri Relander? Svinhood. Vai Stahlberg, kumpi se on? Ei pienintäkään hajua. Ei mitään tietoa. Olisikohan se Svinhood, ei se. Olisiko Stahlberg? Kyösti Kallio. Se on varmaan joku Suomen tai Venäjän joku poliitikko. Me oli hissaan tunnia tosta. Muistan vaan, että siellä on noin viikset. Sä olet joku Suomen vanha hallitsija. Oisko, en mä tiedä. Ei mitään hajuu. Mä en ollut historiatunnel messissä. Sä näyttää tältä Stolbergilta. Mä muistan näitä. Kyösti Stolbergin. Ryti? Kyösti Kallio. Risto Ryti. Ei pientäkään hajua edelleenkään. Ei mulla ole mitään käsitystä, kuka toi on. Svinwood, mitenkä se lausutaankaan? Mannerheim. Tai sit se on siinä. No siinä on Marski. En mä tiedä. Mannerheim. Carl Gustav Emil Mannerheim. Ei toskaan mitään ideaa. Onks tää presidenttei? Siis mä en kyllä oikeesti tiedä, keitä nää on. Ohi. Marsalkka. Mannerheim. Mannerheim? Eiku, onks toi Mannerheim? No niin, joo, pitäisi tietää, mutta en mä tunnista, niinku, en mä osaa yhdistää nimiä naamoja millään. Mannerheim. Mistä te olette nää löytänyt? Eihän kukaan tiedä noita. Ei, miksi teillä on tämmösiä kuvia? Miksi ei teillä voi olla vaikka jotain niinku, nykypäivän poliitikkoja tai jotain? En mä tiedä kuka toi on. Ei toikaan sano yhtään mitään. Paasikivi vaikuttaisi olevan. Minna Kant. Sekä joku poliitikko. Onko ketään poliitikkoja? En tiedä. En tunnista. Juokusta Paasikivi. Heille, että olisikohan tää nyt Svinhuvud? Mä en toivota, että tässä on joku presidenttiteema. Elokuvaohjaaja. Tai joku Runen ja Runeberg. Ryti. Jatketaan vaan seuraavaa. En tiedä. Ei sano mitään. Ei. Onks toi Svinhood vai Stahlberg vai... Ei, en mä tiedä. Ei, se on joku noista muista. Mä vittu siihenkin on ne viikset. Ai. Tääkin oli presidentti mun mielestä, mutta en osaa nimetä. Kyösti Kallio. Svinhood, ei. Joo. Tää on kyllä erittäin haastava. Joo, ja seuraavaa.
Kekkonen. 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 Urho Kekkonen. Kekkonen. Tiedätkö? En mäkään. Ei tuu niinku yhtään mitään mieleen, että ketä nää vois olla. No niin, no okei, Kekkonen. Eli nää on presidentti. Ei mitään. Näyttää vähän Kekkoselta, mut ei oo Kekkonen. UKK. No niin. Urho Kekkonen. No Kekkonen. Kekkonen. Sinä Kekkonen. Apua, presidentti Kekkonen. Kekkonen. Tuo kyllä blackout. Tain oo sanoa hänen nimen ja ei tuu mieleen. Se voisi olla Svinhuur, mutta se luultavasti ei oo. Tää on yksi Suomen presidentti. En mä muista nimeä. Carlos Tolberi. Mä en saa tän nimeä kyllä päähän millään. Mä sanon vaikka, että on Veikko Hyvärinen. Tom on nähnyt jossain kuvassa. On mäkin sen nähnyt, mutta en tiedä kuka toi on kyllä. Jonkun maa joku, en mä tiedä. En tunnista. Sibelius. Ei, englantilainen herrasmies. Ohi. Vähän mä oon huono tässä. Ja vielä seuraavaa. Sekin näyttää ihan Mannerheimiltä. Toi on kyllä tutun näköinen. Siinä on Ahtisaari. Ahtisaari, sen mä tiedän. Ahtisaari. Ei tuu mieleen nimeä, mutta jää kyllä. Martti Ahtisaari. Se on joku uudempi presidentti joskus ollut menossa. En muista. Martti Ahtisaari. Ahtisaari. No niin, siinä on Ahtisaari. No Martti Ahtisaari. Martti Ahtisaari. No se on Martti ja Mara Ahtisaari.